No niin, terve! Asiakas toi tämmöiset tyylikkäät bootsit huoltoon. Puolipohjaista korkolappua ja kevyttä huoltoa oli tilauslapussa. Ekanhan tietysti lähdetään taas repimään vanhaa irti. Siitä lähti pohja. Aika huonossa liimassa oli. Sitten hiottiin sitä ja sitten liimaillaan uudet pohjat sinne kiinni. Leikkasin Vibram-levystä pohjat näihin. Ja siinäpä ne on liimattu ja sitten leikataan kaikki ylimääräinen tuosta pois tämmöisellä kissankynsiterällä. Sittenpä minä pesaan sinne tämmöisellä nahkasaippualla. Noin, siinä vaahotetaan. Lähtepi paska pois. Noin. Sitten pistin kevyen lankkauksen sinne. Noin, siinä lankkaillaan sitä. Sitten annetaan harjaa, pitkiä vetoja. Noin. Sitten lyödään kantapäähän muutamat naulat korkkoon ja siinäpä ne on tarkistusta vaille valmiit. Hienot tuli. Oi, kelepaa taas lompsia. Kiitoksia kun seuraat ja tarkastus on valmis ja asiakkaalle viestiä. Moi!